Selkä suoraan. Taas suoraselkäisten miesten laji. Tänään meidän matka jatkuu kendon pariin. Kendo on saanut alkunsa kutakuinkin jostakin tuolta ilmeisesti Japanista samuraiden opeista. Mä en oo ihan tarkkaan ymmärrä enkä tiedä mikä tässä on kyse, mutta käydään selvittää ja ollaan selkeä viisaampia. Mä oon ammattilaisvauva-ottelija Valtteri Hakkinen. Mun on tarkoitus tehdä kulttuurimatka erilaisiin kamppailulajeihin, mitä Suomesta löytyy. Nyt ollaan saavuttu tänne Tampereen Ratinaan kendo-harjoituksiin ja mulla on täällä pitkän linjan kendo-sensei Jari-Matti vetää treenit ja ohjaa tämän päivän happeningit. Ja Jari-Matti, haluatko kertoa, mistä kendosta on kysymys? Kendo on tällainen japanilainen miekkailulaji, joka on siis samurai-miekkailusta kehitetty tällainen turvallinen harjoittelumuoto. Aikaisemmin aina kun harjoiteltiin, niin toinen kaveri jäi sinne tatamille ja toinen jatkoi matkaa kotiin ja sitten jossain kohtaa ruvettiin laskea, että väki loppuu. Ja siirryttiin sitten siitä, otettiin tattia bambusta tehtyjä miekkoja ja pistettiin vähän suojavarusteita sitten päälle erilaisia ja sitten määriteltiin osumapisteet, joita voi käyttää. Ja sitä myötä se muuttui saateeksi turvalliseksi harjoitteluksi ja se on nykyään sitten aika modernikin, toki vielä se historian painolasti siellä on ja sitä pitää kunnioittaa. No mä oon ymmärtänyt, että tässä on nimenomaan vankat perinteet ja tällainen vankka filosofia ja sen lisäksi, että tässä treenataan fyysisesti, niin tässä keskitytään paljon ilmeisesti tuohonkin mielen puoleen ja henkisenkin puoleen, niin millä lailla sitä henkistä puolta ikään kuin sitten vahvistaa ja kuinka se näkyy sitten vaikka täältä tatamien ulkopuolelta? No joo, kendohan on pudolaji siinä missä moni muukin niin kuin aikidot ja judot ja karatet ja tällaiset. Ja nimenomaan tämä tällainen henkinen puoli, niin sehän kasvattaa sitä meidän osaamista ja sitä lujuutta. Ja se näkyy sitten, kun siihen pääsee sisälle, kun on tarpeeksi paljon harjoitellut, niin se näkyy ihan joka paikassa, ihan omassa elämässä. Että sä pystyt ottamaan vastaan tilanteita rauhallisesti, tyynesti, pystyt olemaan suora ja rehellinen ja tekemään kaiken sitä avoimesta sydämestä. Sellainen pieni arkuus, pieni pelko, niin se jää hyvin helposti niin kuin pois tässä heti. Ihan kaikessa. Niin täällä kendon tekemisessä salilla kuin ihan normaalissa elämässä tuolla kotosalla ja kauppakeskuksissa. Joo. Suurin kunnioitus, mitä sä voit osoittaa sitä sun harjoitteluparia kohtaan, on se, että sä uskallat lyödä sitä niin kuin oikein ja täysillä ja suuresta sydämestä. All right. Tässä on ilmeisesti aikamoinen niin kuin pukuperehtyminen tällä lailla, niin käydään katsoa vähän, että minkälaiset puvut ja mitä symboliikkaa ehkä näistä vaatteistakin löytyy, mitä ei ehkä päälle päin ekana pistää huomioon. Käydään pukeen päälle. Yes. Tää on kulttuurimatka kamppailulajien ytimeen. Ihmiset on kamppaillut aina ja se on vahvistanut meitä. Kuinka käy, jos me unohdetaan tää? Mielenterveysongelmat on lähtenyt räjähdysmäiseen kasvuun ja mä oon itekin kärsinyt niistä. Mutta kamppailusalit on ollut mulle aina turvallinen paikka purkaa paineita, vahvistaa kehoa ja mieltä. Ja mä oon huomannut, että näistä taidoista on hyötyä muillakin elämän osa-alueilla. Mä toivon, että tämän sarjan kautta sä löytäisit sulle sopivan kamppailulajin. Ja tää onkin mun kutsu sulle soturin polulle. Idea on se, että tämä solmu jäisi tälleen vaakasuoraan. Silloin samurai on lähdössä voittamaan. Jos tämä solmu jää pystyyn, niin silloin ollaan lähdössä kuolemaan. Okei, se on sitten iso merkitys. Sillä on jonkunlainen joo. Kendo on siinä, missä muutkin pudolajit, niin sehän perustuu näihin pudon 7 hyveeseen. Ja niin kuin tästäkin nähdään, niin tässä on 5 vekkiä edessä ja takana on 2 vekkiä täällä näin. Tämä sama 7 toistuu esimerkiksi tässä meidän miekassa, shinaissa, kun tätä solmitaan, niin meillä on tässä tsurussa, narussa siis, niin on 7 kieppiä ennen kuin se saadaan solmut tehtyä tuohon oikein. Ja tässä on hyvin paljon tällaista piilotettua symboliikkaa tässä kendossa. Joo. Ja se ei ole sattumalta 7 solmua sitten siinä. Se on juuri näin. Ja moni miettii sitä, että minkä takia tässä on tällainen tiukka protokolla ja minkä takia me tehdään nämä kaikki asiat, mutta sehän
perustuu ihan siihen, mikä sulla esimerkiksi vapaaottelussa on ihan sama asia, että sen yhden kerran, kun sä jätät laskostamatta hakaman oikein, niin sä oot pikkusen luovuttanut, sä oot pikkusen antanut periksi, sä oot pikkusen mennyt helpommalla jostain. Seuraavalla kerralla sä et ehkä tee niitä solmuja ihan niin tarkasti. Ja tällä lailla se sun tekeminen pikkuhiljaa sun huomaamatta rapautuu. Mutta kun sä teet orjallisesti kaikki, pistät hanskat aina samalla lailla lattialle osoittain oikeaan suuntaan, niin se pysyy yllä. Se tavallaan, sä nostat sitä sun omaa tasoa, omaa osaamista ja ylläpidät sitä sun oikeellisuutta ja oikeaa tekemistä. Joo, tässä on ihan eri lailla tällaista niinku symboliikkaa tuotu mukaan ja tällaista kunnioitusta ja filosofiaa eri lailla kuin esimerkiksi vapaaottelussa. Vaikka ne vapaaottelussa on mukana, mutta niitä ei tuoda oikein millään lailla esiin. Kun sitten vertaa kendoon, niin ne on varusteita myöden tässä ja tosi paljon niin ilmeisesti treeneissä näkyy ja tällä lailla. Niin se on mun mielestä mielenkiintoista ja kiehtovaakin jossain määrin, että se tuo semmoista tietynlaista filosofiaa. Hyvä. Eiköhän aleta siirtyä saliin päin. Yes. Liike ja rento heilautus. Ja kun täältä tehdään se lyönti, niin se tulee siihen ranteen. Paljon on tommosia pieniä liikkuvia osia, vähän hakee vielä, mutta kyllä tässä vähän semmoista pientä samurain tuntua saa kuitenkin, että katsotaan kun tässä hommat lähtee realisoitumaan isommin, että miltä näyttää. Tässä voi vähän tuulettaa käsiä. Kypärää ei kannata meidän ottaa pois, kun me ei sillä vielä tässä kauheasti rymistelty. Joo. Joo, tämä huutaminen tässä, niin se tavallaan, se on se meidän energianosoitus. Me sillä tavalla tiivistetään se lyönti, koitetaan saada siihen se viimeinen. On ihan eri asia lyödä sillä niin kuin kun tehdä se sillä että ei! Huuto pakottaa meidän keskivartalon lihakset, saa meidän keuhkoihin sopivan jännityksen ja antaa meille mahdollisuuden tehdä se hyökkäys. Uutta juttua tällainen huutaminen treenin keskellä, mutta se on totta, että siinä varmaan annetaan sitä elekieltä ja sisäistä voimaa. Sä käytät nyt oikeeta kättä. Käytä vasenta. Joo. Sä käytät vasenta ja siihen tulee luontaisesti semmonen nappi. Jos sä käytät oikeeta, niin jokainen lyönti tulee tonne. Ne ei tule tohon ranteeseen, vaan ne tulee tänne. Koska sun oikea käsi puristaa, niin se miekka kääntyy. Käytä pelkästään vasenta. Kuulitko ääni? Tollain. Ei! Hei! Hyvä. Kun oot lyönyt sen koten, rentouta heti. Rentouta. Joo, jos sä teet sen tästä näin, niin se on nopea. Joo. Rentoutta vaatii. Tosi paljon pieniä nyansseja. Tosi hankala, mutta kyllä se lähtee muovautumaan. Paljon on tällaisia
pieniä nyansseja. Muutaman treenit kun saa sallin, niin ois varmaan eri meininki. Ja tässä aika pikkuhiljaa hahmottuu iso kuva. Eli se nopeus, niin se tulee nimenomaan siitä, että siinä ei käytetä voimaa, vaan siinä käytetään sitä liikettä. Se lyönnin voima tulee sieltä lantiosta. Sen ei tarvi olla isokas se käsien liike. Jos se tulee alakerrasta, niin sitten se lyönti on vahva. Joo. Aivan niin kuin liikkeilussakin. Jos sä lähdet liikaa puristaa, se lyönti on hidas. Vaan nimenomaan sitä rentoutta, mitä tuo sen nopeuden ja voima. Saman kanssa. Ski seuraavana. Ski on aika haastava, mutta katsotaan kuinka se sulta sujuu. Eli skiin idea on se, että motoratsi avaa tänne alas. Sen jälkeen täältä tulee kaveri ja idea on se, että mä tuun paikalle ja sä lähdet. Ja tässä ei niin kuin lyödä täältä, vaan idea on tulla tähän lähelle. Ja kun sä oot asettanut tällä lähestymisaskeleella sen kärjen tähän, niin tasimmainen jalka vaan tönääty pois siitä. Joo. Hei! Joo! Hyvä. Sitten on Giordano-kama, joka on hyvin uhkaava ja tulee täältä kaukaa. Sinne voi koittaa lähteä tekemään sitten katatet siitä. Yhden käden sitten. Ainahan se ei mene sillä ottelussa, että kaveri kauniisti antaa, että voitko ystävällisesti tulla lyömään mua päähän. Vaan se kaveri pistää päähän. Se taistelee tästä keskustasta. Kun mä tuun lähelle, mä lataan ja teen tilan tällaisella puolikaaren muotoisella lyönnillä ja päähän. Elikkä mä otan sen teen itselleni sen tuun siitä sun kamaesta läpi. Nyt sä löysit vähän tänne ylös. Jos sä lyöt sinne ihan ylös, niin täällähän ei itse asiassa tapahdu paljon mitään. Alas. Eikä se pitäisi saada sinne, kun tässä on se rento hyvä kama, niin siitä tulee se paikka. Hyvä. Hyvä! Just näin. Pauli on meidän pääopettaja. Viidestaan. Ja meillä on itse asiassa 2 viidettä Dania tässä seurassa, jotka opettaa täällä. Ja Pauli on itse asiassa tehnyt todella pitkää, varmaan 30 vuotta kendoa, niin sujuu aika hyvin. Joo. Hyvä. Aivan keskeltä, näin juuri. Kyllä se lämmin tulee, hikeä pukkaa. Tämä on tosi tekninen laji sillä lailla, että japanilaisella pietetillä pitää kaikki tekniikat tehdä. Joo, kestää, kun pääsee sitten kunnolla siihen. Joo, jep. Tosi sisään. Niin kuin Jari mainitsi, tosi paljon yksityiskohtia, pieniä tommosia. Tosiaan se rakentaa sen, että yleensä oppii lyömään niin sillä lailla ikään kuin oikein, niin siinäkin menee jonkun aikaa. Saa oikea asento ja oikea lyönti, että se on niin se on sitä japanilaista pieteettiä sitten. Joo. Pitää hiokka, kaikki pitää olla oikein. Kyllä tässä on varmaan sekä itseä viettää niin myöskin se ikään kuin se henkinen puoli tässä toisaalta myöskin ikään kuin tietynlaista ruumista kuria ja ikään kuin keskittymistä ja tietysti onhan siinä tietysti se taisteluviehätyskin tietysti sen mielessä. Toni ihan vissiin taistelua pisteestä. Ja nyt on tulossa keikos, eli 2 minuutin otteluita. Ja nyt on kaikki opitut keinot käytössä. Voit tehdä noita hyökkäystekniikoita, vastatekniikoita. Jos sattuu saamaan hyvän paikan, niin anna mennä ja lyö vaan. Tässä ei tässä keikossa lasketa pisteitä, vaan tämän sparrauksen idea on niin kuin opetella sitä, mitä me ollaan tämän päivän aikana opittu. Ei muuta kuin pidetään hauskaa. Nyt laitetaan kaikki kerätty oppi käyttöön. Katsotaan. Minkälaista hedelmää kantaa. Ei!
tosi tekninen laji sinänsä, että kondista vaatis, vaan enemmän semmoista pelisilmää, nimenomaan rentoutta ja teknisiä suoritteita, että monen asian summa. Ei niinku mitenkään soitelle samurai-sotaan lähdetä, vaan kyllä se vähän vaatii toistoja alle. Mielenkiintoista. Selkäsuora. Täällä on näin. No. Ja pidä vielä keskellä. Tuo nyt tässä sivulla. Hyvä. Just. Se oli pitkä. Selkä suoraan. Tää on suoraselkäisten miesten laji. Sitten ylös ja 1, 2, 3, 4. Kiitos. Kiitos. No, niin kuin itekin oli aluksi jäykkää, mutta lukee mun mielestä aika hyvin tilanne. Samalle jaolle. Morkasumasta. Sehän meni hyvin. Joo, kiitos. Hieno kokemus. Joo. Tosi tommoista, ei oikein tiennyt mitä odottaa, mutta tosi niinku tommoista pientä ja tarkkaa tietyllä, tosi niinku teknistä. Tää on yksityiskohtien laji. Tää on, joo, hyvin sanottu. Yksityiskohtien laji kyllä isosti. Täytyy sanoa. Nimenomaan se mielipiteellä on mintisiä. Paljon sellaisia pieniä yksityiskohtia, tarkkoja juttuja. Tällä lailla, että ei ihan viikossa 2 opi, mutta jos kiinnostusta ja kärsivällisyyttä löytyy, niin kyllä tää niinku luonnetta kasvattaa, koska sun pitää koko ajan olla tietyllä lailla hereillä ja koko ajan. Ei ole niin paljon tekniikoita, että sun pitää koko ajan vähän niinku yksinkertaisissa tekniikoissa sinänsä parantua ja löytää ajoitusta ja rentoutta ja tällä lailla. Että sitä niinku mieltä vahvistaa ja pääs vähän siihen filosofiaan ja idean ehkä omasta mielestä kiinni. Niin, mitä pitemmälle pääset, niin sitä enemmän sun tarvitsee niitä perusteita harjoitella. Koska aina löytyy jotain uutta, missä voit siellä niinku parantaa. Että se meni sulle hienosti, se johtuu tietysti totta kai sulla fysiikka kohdallaan ja kaikki niin, ja on silmää hyökkäykselle, että se tuli hienosti. Se oli hieno todeta, että niin ei tarvinnut niin paljon siellä tyrkyttää, niin jo napsahti. Joo. Niin, mutta se oli hieno havaita. Joo. Ei, kyllä tää on ihan sun laji. Joo. Katsotaan, jos joskus toistakin tulee poikkeen, pitää laittaa Tervetuloa. tällä. Nyt on kendotreenit takana ja ihan siis niin kuin tuossa käytiin aikaisemmin läpi, niin tosi tommoseen yksityiskohtiin perustuva laji. Ja paljon tommosta ikään kuin samantyylistä toistoa. Et välillä tuli ihan mieleen, kun olisi tätä Karate Kid-ohjelmassa ollut ja tällä lailla, että saman toisto, wax on ja toimi, tee. Ja sun pitää ikään kuin ymmärtää niitä sääntöjä ja sitä
pääpiirteitä, mitä tuossa lajissa on, että sä saat sitä enemmän kiinni. Vähän samanlainen kuin brasilialainen jujutsu. Jos et sä ymmärrä sitä, niin se näyttää vaan siltä, että sä makoilet kaverin päällä ja välillä tulee hienoja lukkoja. Niin sama tossa kendossa. Se on tosi tommosia pieniä, hienoja, nopeita liikkeitä ja tietyt osumakohdat ja nimet, mistä saat niitä pisteitä. Kun jaksaa sinkata, niin kyllä siinä niinku henkisesti kasvaisi tietyllä lailla. Tuli jopa mieleen ehkä jonkinmoinen niinku munkkiluostari, missä on semmoiset tietyt säännöt, minkä mukaan mennään ja tehdään ja harjannutetaan sitä mieltä, että ei ehkä niin semmoista vapaata ja rentoa kuin ehkä joku perusvapaattelua. Mut siis suosittelen testaamaan. Täällä on Tampereella hyvät puitteet, iso sali ja jonkin verran harrastajia. Et jos yhtään kokee tätä omakseen, niin testaa ihmeessä. Se, mistä mä erityisesti tykkäsin tuossa kendossa, niin siinä kun me puhuttiin se samurai-puku päälle ja katsottiin läpi niitä arvoja, ne kaikki sen lajin arvot, sen samurai-lajin, kendon lajin arvot, oli ikään kuin ripustettu siihen samurai-pukuun. Ne ties ja ne elää niiden arvojen mukaisesti. Niin samalla lailla, jos sä haluat jotakin oppia ottaa tästä jaksosta ja itse asiassa aika isonkin opin talteen, tee sun arvot itselle selkeäksi, mitkä on sun arvot, eli mitkä asiat on sulle elämässä tärkeitä. Ja sen jälkeen kun sä oot selvittänyt ne, sä voit joka päivä kuvitella, että sä puet ikään kuin samurai-puvun päälle. Ja sitten kun se on sun päällä, sä tiedät mikä on sulle tärkeää. Sun on tosi paljon helpompaa olla elämässä päätöstilanteissa. Eli tilanteessa, missä sun pitää tehdä päätös, kun sä tiedät mikä on sun arvot. Ja kun sä elät sun arvojen mukaista elämää, niin sun on paljon mielekkäämpää mennä iltaisin nukkuun, kun sä mietit, että oikein millainen päivä tänään on ollut. No ainakin mä oon elänyt arvojen mukaista elämää. Joten tää on mun suositus. Selvitä arvot, pue samurain arvopuku päälle ja sä pystyt tosi helposti. Sun ei tarvitse niin paljon miettiä, mitä sä teet erilaisissa valintatehtävissä, kun sulla on ne arvot selkeissä ja oma samuraipuku päällä. Ja muuten mä sanon, että hulluja jaksoja tulossa. Soturin polku jatkuu. Pysy kanavalla. Kerro mitä sä olet mieltä tästä jaksosta. Tykkää. Laita kanavajakoon, jaksojakoon. Ja jos et ole vielä tilannut, niin tilaa kanava tosta alta. Ei muuta kuin polkua eteenpäin. Voit ihan mitä lyöntejä vaan. Joo. Vaihda käden.